Okei, nyt tulee meidän juoksuspinni, katsojat. Ja... Ai kato, ohitin Mukelo! Me ollaan meidän luokan nopeimmat. Tai nyt toi Mukelo on toisiksi nopea. Mä oon nopein. Mut mun jalat on nyt vähän puutuneet. Että... Onko sä Aleksi kotona tuolla? Ei kun se on äitillä. Ai vitsi. Ja. Rakkaat katsojat. Oikeasti tilatkaa meidän kanavan. Älkääkään välittäkö mun kaverin Oliverin videosta, missä se sanoi, että mä oon tosi köyhä. Oikeasti mulla on tilillä ainakin vähän yli 3000. Se on lapsille aika hyvä määrä kyllä. Vai mitä Samu? Mitä? 3000 € on lapsille hyvä määrä. Niin. Saakeli. Ja yksi meidän kaveri, Aapo. Siis sillä on aika paljon tilillä rahaa. Ja se on tuhlannut kaikki, arvatkaa mihin, Fortniteen. Siis osti äsken 200 € V-bakseja ja ei kaikkea, jumakauti. Ja osti yhden. Ja se huusi ihan täysillä. Ja sitten sen koiralla tai kissalla taisi lentää housussa. Ei siis karvasta tai jotain. En mä tiedä. Tuolla on. Hei mennään. Paitsi jos ne on niitä. Mutta... Eli... Mä koitan saada teidät näkemään. Tuolla on ihmisiä. Niillä ei voi pysähdä. Näettekö? Koulun puolella. Ei nyt toi... Tuli vaan sinne video vähän. Tiedättekö mitä koiralla on mahan alla? Niitten pistooli. Pili. Että... Oh. Ei juma. Oikeesti siis... Mä oon nyt ihan... Siis jalat alta kun... Hei Samu! Hippa! Mä